Pentti Linkola nousi julkisuuteen 60-luvulla ensimmäisen pamflettinsa myötä. Hänestä tuli Suomen kenties tunnetuin toisinajattelija ja luonnonsuojelija. Mutta miten hyvin tunsimmekaan oikeasti Pentti Linkolan, tuon miehen sanoman takaa? Hyvää huomenta ja tervetuloa Linkolasta kirjan kirjoittanut Anneli Jussila. Kiitos. Niin, olet ollut siis Linkolan sekä kumppani, ystävä että työtoveri, niin miksi halusit tallentaa Linkolan ja sinun yhteisen taipaleen nyt näiden kansien väliin? Joo, mä halusin kertoa vähän toisenlaisen kuvan Pentistä. Että kun hänen julkisuuskuvansa on ollut aika kärjistynyt ja tämmöinen melko tummasävyinen, niin tässä kirjassa tulee niin kuin enemmän sävyjä Pentistä ihmisenä. No miten Pentti Linkola suhtautui itse siihen julkisuuteen ja kuvaan, joka hänestä julkisuudessa maalattiin? Joo, hän tavallaan ei piitannut siitä ja hän sanoi niitä kärjekkäitä lausuntoja varsinkin silloin 70-80-luvulla varsinkin. Ja, niin, kyllähän niin kuin, mulle jäi vähän arvotukseksi, että mikä hänen lopullinen suhtautumisensa oli julkisuuteen. Että toisaalta hän ei suhtautui siihen melko niin kuin näin, että ei ottanut kovin vakavasti, ei ottanut itseään kovin tärkeänä. Kiinnostiko häntä, että mitä mediassa hänestä kirjoitettiin? No ei välttämättä hirveän paljon. Hän yritti saada niitä perusajatuksia läpi ja se oli vähän sitä pintakuohua enemmän. Niin, perusajatuksia läpi, niin miten taktinen mediapelaaja Pentti Linkola oli? Että kärjistikö hän kommentteja tieten tahtoin, jotta asia menee paremmin läpi? Saattoi olla jonkin verran sitä, mutta mä en kuitenkaan usko semmoiseen hyvin suunniteltuun taktiikkaan hänen kohdallaan. Se oli myös, että media tavallaan tarttui joihinkin koska hän liioitteli asioita. Hän käytti hyperbolaa usein tyylikeinona, niin media mielellään tarttui niin kuin näihin lausuntoihin. Ja ne oli sitten iltalehtien otsikoissa jatkuvasti. Ja siitä tuli tavallaan semmoinen itseään ruokkiva kuva, joka sitten vähän mekanisoitui Pentin kohdalla. Että se oli sitten se aina sama Pentti Linkola, tällainen hyvin kärjistynyt hahmo, joka niin kuin, tavallaan mä en tunnistanut sellaista omassa niin kuin elämässäni ja Pentin kanssa ollessani tällaista Linkolaa koskaan. Niin, sinä tosiaan olit Linkolan ystävä yli 30 vuoden ajan ja vaikka häntä ihmisvihaajaksi ja jopa fasistiksi julkisuudessa saattiin tai julkisessa keskustelussa saatettiin kutsua, niin minkälainen se oikea Pentti Linkola oli? Joo, hän oli siis just nimenomaan ei ollut ihmisvihaaja, vaan hän oli tällainen hyvin ihmisrakas ja hyvin, hyvin lämminsydäminen ihminen, joka välitti todella ihmisistä, kaikenlaisista ihmisistä ja halusi tuntea monenlaisia ihmisiä. Ei ollut mitään tällaista niin kuin luokka-ajattelua eikä sen tapasta hänen kohdallaan. Että se ihmisviha, tai hän vihasi oikeastaan ihmiskunnan tekoja tällä maapallolla, että millä tavalla ne tuhoaa biosfääriä. Että se oli se, mitä hän vihasi, ihmiskunnan tuhoisuutta. Mutta ihmisistä noin muuten niin kuin lähitasolla hän todella piti. No millaista oli seurata ystävänä vierestä tätä hänen kohdistunutta kritiikkiä? No mä tavallaan näin, että se oli juuri sieltä kärjistynyt ja se oli sitä pintakuohua, että en mäkään niin kuin siitä kyllä hätkähtänyt ihmeemmin. No kuullaan seuraavaksi Linkolaa itseään, nimittäin näin hän kommentoi maailman menoa vuonna 1971. Tämä maapallo ja tämä maa joskus vuonna 1960 oli vielä aika neitsellinen paratiisi verrattuna tähän paljaiksi ryöstettyjen metsien, rikkikaasujen, saasteiden, jätteiden ja toisiaan romuttavien autovirtojen maapalloon vuonna 1970. Ja kun katselee tätä elintasoihmistä, joka pröystäilee ja piehtaroi tämän loputtoman tavara- ja rihkaman ja kodinkoneiden keskellä, niin kyllä on aika vaikea, kauhean vaikea rakastaa ihmistä, eikä se minulta taida enää onnistua. Siinä on aika tiukka lausunto.
mutta näkyykö tämä ankara suhtautuminen ihmiskuntaan jotenkin hänen ihmissuhteissaan? Ei oikeastaan juuri. Että tässä Pentti puhui ihan selkeästi niin kuin ihmisestä ihmiskuntana ja homo sapiens-lajina. Että kyllä Pentillä oli sellainen hyvin vastuullinen ja hyvin niin kuin lämmin suhtautuminen. Auttoi jatkuvasti ihmisiä ihan taloudellisestikin, vaikka itse eli äärimmäisen niukasti. Niin ei koskaan vaikuttanut mun mielestä tämä hänen suhteisiinsa, ihmissuhteisiin. Niin, miten virkeää seuraelämää Linkola todellisuudessa vietti? Joo, siellä Pentin mökissä, siellä Sääksmäellä, niin kyllä jatkuvasti kulki ihmisiä. Että ihan joka päivä ilmaantui joku varmaan sinne pihaan ja oven taakse. Että joskus kalastusaikana Pentti oli kyllä välillä halusi pitää etäisyyttäkin, että työt jäi tekemättä. Koska hän mielellään keskusteli kyllä kaikkien kanssa sitten, kun oli aikaa. Ja kyllä sitä aikaakin oli sitten usein. Että silloin vaan, kun oli kaikkein niin kuin tiukin kalastusaika, niin silloin ikään kuin taikka sitten vieraat otettiin mukaan töihin. Se oli toinen vaihtoehto. Sinun ja Linkolan välille kehkeytyi romanssi 80-luvun lopulla. Linkola oli sanonut haluavansa maastokelpoisen naisen. Niin mitä hän tällä tarkoitti? Selvisikö se? No, siinä on myös sitä Pentin huumoria tässä romanttisessa lausunnossa, joka oli vähän huvittava minustakin, kun tavattiin. Joo, niin kuin moniin Pentin lausuntoihin sisältyy myös hiukan huumoria. Niin hän tarkoitti sitä, että koska hänelle henki ja elämä oli liikkua luonnossa, niin hän kaipasi kumppania, jonka kanssa sitä voi tehdä. Niin muutit tosiaan Linkolan luokse Vähäuutelaan hetkeksi, niin millaista se arki oli siellä kalastajan torpassa? Joo, tosiaan noin 5 vuotta sieltä tuolla olin noin niin kuin asumassa siellä ja sitten myöhemmin kyllä niin kuin hyvin paljon muutenkin vietin aikaa. No se oli sitä niin kuin semmoista hyvin tarkoin harkittua köyhyyttä. Se oli sellaista, joka oli hyvin kaukana kurjuudesta ja toisaalta semmoisesta materiaalirikkaudesta. Että se oli yhtä kaukana kummastakin. Se oli tämmöinen ikään kuin asenne taikka protesti ikään kuin järjestelmiä vastaan. Sen tapaista köyhyyttä, joka oli tämmöistä yksinkertaista elämää ja omavaraisuutta hyvin pitkälle. Että oli kasvimaa, tomaatteja kasvoi tallin seinustalla, järvestä haettiin kalaa, sitten maakellari, polttopuilla lämmitettiin, seurattiin koko ajan säitä, että miten paljon voi lämmittää nyt ja tarvitsee lämmittää ja kantovesi. Sitten tulee mieleen tämmöinenkin, tänä aamuna tuli yhtäkkiä mieleen, että pulsaattoripesukone. Se oli muutenhan oltiin niin kuin 30-lukua suunnilleen, mutta sitten oli tämmöinen 50-luvun pulsaattoripesukone, tämmöinen ylellinen asia silloin 90-luvun alussa, niin Pentti oli hankkinut sen. No kirjasi käsittelee myös Linkolan radikaaleimpia hetkiä. Linkola vastusti Pohjois-Suomen vanhojen metsien hakkuita 90-luvun alkupuolella ja oli kertomasi mukaan valmis jopa räjäyttämään sillan Inarissa estääkseen näiden vanhojen puiden kuljetuksen sieltä metsästä pois. Niin miten lähellä tämmöinen räjähdysiskun toteutuminen oli? No, se oli ainakin suunnitelma, oli olemassa ja silloin Pentti oli aika epätoivoinen silloin 90-luvun alussa, justiin kun tämä oli alkanut kovasti kiihtyä tämä vanhojen metsien ulosmittaus silloin. Ja hän justiin näki tämän sillan, että kun se oli rakennettu pelkästään niin kuin näiden ikivanhojen petäjien poistuamiseksi, niin hän tosiaan oli valmis rahoittamaan sen iskun. No miten tässäkin nähdään kuvia täältä Kessin mielenosoituksesta? Mikä sai lopulta vetäytymään hänet näistä suunnitelmista? No siinä oli vähän, että nämä, joiden piti toteuttaa tämä, niin hekin säikähti siinä. Mä kerron tuossa kirjassa tarkemmin siitä. Mutta myös, no minäkin vaikutin varmaan asiaan siinä mielessä, että silloin alettiin puhua tästä, niin kuin puhuttiin vaan tämmöisestä tilistä, johon kerätään varoja ja ruvetaan suojelemaan metsiä ostamalla. Ja se oli ihan muutama vuosi tämän jälkeen tämä Luonnonperintösäätiö perustettiin sitten 1995. Tosiaan Luonnonperintösäätiössä olet sinäkin mukana ja teette siinä yhteistyötä. Aika paljon on tämä ilmastopuhe kiihtynyt sittemmin ja Pentti Linkolan osa hänen ajatuksista ei enää ole ehkä niin vieraita kuin mitä aikaisemmin. Niin keskeskö hän näkemään tämän muutoksen ja mitä hän oli siitä mieltä?
Joo, sehän on totta, että Linkola sanoi jo 60-luvulla itse asiassa, että jäätiköt tulee sulamaan tämän ihmiskunnan niin kuin teollisuuden ja toiminnan takia. Ja hän näki niin kuin oikeastaan kaikki, mitä hän on sanonut, on toteutunut ja todennäköisesti pahempana. Että tällä hetkellä Linkolan ennustuksethan ei ole enää niin radikaaleja ollenkaan, vaan nehän on ihan niin kuin sellaista, että tavallaan valtavirta ihmisistä alkaa jo niin kuin nähdä, että näin on todella tapahtumassa. Että kyllä Linkolakin sen näki, että nyt silloin viimeisinä vuosikymmeninään, että hän ollaan menossa. Ja sitten taas, että hän keskittyi aika lailla tähän säätiöön niinä vuosina. Kiitoksia tästä haastattelusta. Kiitos.